Ihminen on niin kuin saavutuksillaan, olemuksellaan, tekemisellään koskettanut koko Suomen kansaa. Ensimmäistä kertaa Suomen TV-historiassa legendaariset urheilutähdet kokoontuvat viettämään aikaa yhdessä, keskustelemaan, vaihtamaan ajatuksia, puhumaan syvimmistä tunteista. Se, että kun me mentiin tuohon niin kuin ensimmäisen kerran tuohon keittiöön, niin se oli heti niin kuin siinä. On joukkuelajien, yksilölajien, kesä, talvi, olympia, ei olympia. Kaikki on menestyneitä, huimia urheilijoita. Mikä porukka meillä nyt on, minusta tuntuu, että ollaan niin kuin samaa perhettä tässä. Mulla olisi hei muuten niitä kalsareita tuolla, vieläkö me? Vieläkö me? Joo! Urheilijat on kuin pikkulapsia, että se on ihan sama, laitetaanko niille ämpäri käteen tai vapaa käteen tai mennäänkö me tekemään jotakin muuta, niin aina se on semmoista lapsenomaista innostumista. On railakasta menoa välillä, mutta siellä on myöskin äärimmäisen herkkiä, koskettavia hetkiä. Johonkin pimeää koppia vietiin ja en yleensä ole aggressiivinen, mutta siinä tilanteessa olin. Potkin, huusin ja raivosin. Se on karmeen peli, mitä mä oon pelannut. 7-6 voitettiin ja oli hautajaiset. Mitali pantiin sen arkkuun mukaan mennä. Saatu juteltua keskenään hyvin kovistakin asioita, mitä meillä kaikilla on. Tämä on ollut erittäin antoisa. Mahtava leiri. Mä tuun itse kota hieromaan, näytä miten tämä hoituu. Ehkä urani paras leiri. Ja mä luulen, että katsoja löytää näistä urheilijoista kokonaan ihan uudenlaisen ihmisen. Mertaranta ja legendat, TV5:llä. Muista katsoa!